Terveiset vaan kaikille täältä Keuruulta. Vuosi lähenee aika vauhdilla loppua, mutta sehän ei menoa haittaa. Kohta on siis uusi vuosi ja uudet kujeet. Ja tosiaan autona tässä on tää Volkswagen Caddy ja tänne tuli kaadettua tankkiin se 15 litraa sitä vanhaa löpöä. Se oli ilmeisesti dieseliä, saattoi olla vähän kondensivettä seassa, mutta se nyt ei ainakaan silloin sitä ajettavuutta haitannut. Mutta multa pyydettiin, että voisinko mä tehdä tästä kylmäkäynnistysvideon, että miten tää lähtee, niin seuraavaksi mä laitan sen käyntiin. Pakkasta täällä on pari astetta ja auto on nyt vuorokauden seissyt tuossa pihalla. Niin katsotaan, että mitä käy. Kone on siis niin kylmä kuin täällä pikkupakkasella voi olla. Kyllä se sitten lopulta sitä hyrähti käyntiin, mutta kuulitte varmaan videolta, että vähän se tiukkaa tekee. Normaalisti se lähtee pikkupakkasella aika paljon paremmin käyntiin, kunhan muistaa aina vaan hehkuttaa. Eli hyvä Caddy lähde käyntiin. Ei vaan, dieselimoottorissa aika oleellista on se hehkutus ja siellä ilmeisesti hehkut toimii. Niin se lähtee ihan suhteellisen hyvin käyntiin, mutta tossa videolta varmaan näitte, kun se puski mustaa vähän putkesta. Se ei oo ehkä ihan normaalia. Mä luulen, että kyllä siinä polttoaineessa jotain on vähän pielessä, mutta kyllä se nyt käyntiin lopulta lähtee ja hyvin se toimii. Tosi moni on kommentoinut mulle Instagramissa sekä tällä YouTuben puolella Caddyn liittyen, että nyt niitä syöttöjä ylös, että hashtag syötöt ylös Caddystä ja mitä kaikkea muuta. Tarkoitus ei olisi syöttöjä tästä moottorista nostaa, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että sitä kun säätää, niin sinne törketään enemmän soppaa, tässä tapauksessa dieseliä koneeseen. Periaatteessa pitäisi olla enemmän voimaa, mutta hei, miettikää, 1,6 litrainen nelisylinterinen moottori, teho on ollut 54 hevosvoimaa, niin en usko, että huipputeho voi sitä juuri nousta. Totta kai jos olisi turbovehje, niin varmaan sillä on väliä, mutta turha rikkoo näin hyvää autoa, kun tää Caddy on, että mieluummin mä testaan tällaisia vanhoja polttoaineita sun muuta, että jätetään se virittäminen niille, jotka näistä jotakin ymmärtää ja haluaa niin oikeasti vehkeeseen tehoja, että tällä autolla kun ajelee, niin mihinkään ei saa olla kiire. Mut hei, Caddy lähti hyvin käyntiin, tai hyvin ja hyvin, mutta käynti lähti kumminkin. Eli tää video olisi tässä, palataan jokin päivä uuden videon merkissä asiaan. Uusi vuosi lähenee ja sen myötä uudet kujet, katsotaan mitä keksitään.